Tässä tämä on Toivo Koljon suuri ilosanoma Uuden testamentin lopussa olevasta sanastosta. Ja mä oon itse juuri lukenut loppuun tämän alusta loppuun tämän Toivo Koljon suuri ilosanoma. Nyt ensimmäisen kerran päästä päähän mä aika paljon lainaan sitä kyllä, koska tämä on niin kuin suomen kielen tarkin uusi testamentti. Ja se on pitkän selvityksen tulos ja löytyy paljon myöskin takumiehiä sille, jotka ovat samaa mieltä kuin minä. Vaikka Suomen alijohtaja pastori on sanonut näin, vaikka mä edes kysyin häntä, hän sanoi meidän kokouksessa, että KJV, kuningas Jaakon käännös, on säilyttänyt valta-asemansa 400 vuotta englanninkielisessä maailmassa. Näin se on Suomen, taikka se on niin kuin englanninkielisen maailman tarkin raamattu, ja se on tehty tekstus receptus alkukielestä, ja sitä Suomessa on tehty Biblia 1776, joka on siis tarkka. Mutta palvontasana on hukkunut Bibliassa siihen suomen kielen hiukan kömpelön käännöksen. Johannes 4.23 kuuluisi olla näitä tosi palvojat, palvojat isä hengessä ja totuudessa, se sellaisia palvoja isä tahtoja, isä etsiä ja näin edelleen. Mutta Suomessahan puhutaan joka raamatussa melkein vaan totisista rukoilijoista tai tosi rukoilijoista. Raamattu kansalle on jo melkein oikein, mutta siinä on vielä yksi rukoilla-sana jätetty. Tämä rukoilijat-sana. Tosi rukoilijat palvovat hengessä ja totuudessa. Mutta sitten nämä kaksi loistavat. Toivo Koljon suuri ilosanoma ja sitten tämä Aapeli Saarisolla uusi testamentti kääntävät täysin oikein. Olen sitten tarkoittanut ihan alkukieleen asti ja se sana palvoa, siellä se on proskyneo. Ja sillä löytyy sitten englanninkielisiä kuvauksia sillä alkukielen sanalle, mitä se tarkoittaa, vaikka suurella kumarataan kohti Jumalaa. Tai yksi niistä on hauska, se on semmoinen, että palvoa tarkoittaa tehdä yhtä niin kuin intensiivisesti sitä, kun koira nuolee isäntänsä kättä. Se on varmaankin niin kuin ihmisten tekemä kuvaus sitten sille sanalle, mitä se alkukielessä tarkoittaa, tämä palvoa. Mulla löytyy hyvä ohjekin myöskin siitä, mikä on kiitoksen palvonnan ja taikka kiitoksen ylistyksen ja palvonnan ero. Niillä on ero lauluissa ja rukouksissa. Keskenänsä nämä kolme. Kiitos, ylistys ja palvonta. Voi vielä lyhyesti sanoa, niin on sieltä vanha testamentin esipihaa vastaan se kiitos ja sitten pyhää vastaan tämä ylistys ja kaikkein pyhimmässä sitten palvonta. Siinä oikeastaan ihminen lakkaa sitten jo yrittämästä, vaan siinä sitten keskitytään vaan niin kuin pyhää henkeä ja tietoisuus ympäristöstä katoaa. Siinä sitten todella palvotaan Jumala. No se nyt vaan tuli tässä mieleen, mutta tässä kuitenkin pyhänkin on tullut tähän mukaan. Jumalan voima palaa tässä. Ja mä otin tämän siksi esille. Tässä on tämä mielenmuutos. Tässä kuva nyt alla. Tämä mielenmuutos tuossa, tämä teksti. Niin Toivo Koljon suuri ilosanoma käyttää tätä sanaa mielenmuutos, kun KR38 käyttää sanaa parannus. Niin mä luen tämän tekstin. Se on tämä videoaihe. Mielenmuutos on suomennos kirkkoraamatun sanasta. Se ei ollut kirkkoraamattu, vaan kreikan sanasta tuossa tarkoituksessa, mikä se on, metanoia, jotakin tuollaista, jos on meidän kirjaimilla. Luukas 5.32 ja Roomalaiskirje 2.4 kohdassa. Sen kantasana on verbi metanoeo, joka koostuu muutosta ilmaisevasta prepositiosta meta sekä verbistä noeo, kuinka noin pitäisi lausua suunnilleen. Ajatella mielenmuutoksen asemasta, KR puhuu parannuksen teosta, mutta ihminen ei voi parantaa itseään taivaskelpoiseksi. Huomatkaa, ihminen ei voi parantaa itseään taivaskelpoiseksi. Sen sijaan hänen tulee mielenmuutoksen jälkeen kääntyä Jumalan puoleen armoa ja anteeksiantoa anoen, ja Jumala parantaa hänet. Tätä kuvaa esimerkiksi kertomus tuhlaajapojasta Luukas 15. luvussa. Hän muutti mielensä, meni itseensä ja kääntyi, nousi ja meni isänsä luo ja anteeksi antavan isän hyvässä kodissa hänen elämäntapansa parani. Ja katso sanaa kääntymys myöskin. Eli tämä on nyt hyvä määritys tästä tosiaan, niin kuin tietysti me rukoilemme, kyllä taivaan isäkin rukoilemalla menee läpi, mutta Jeesus nimenomaan se välimies, jonka kautta me tulemme uskoon Jeesukseen, korotetaan vielä nimenomaan Jeesuksen nimeä. Ja nykyään on syytä sitten varoa harhaoppeja. Mä kuulin, että on semmoinenkin harhaoppi olemassa, että jotkut ilmeisesti juutalaiset opettavat semmoista, että ehtoollinen kuuluisi vain juutalaisille eikä kristitylle tai jotakin. Hänet mun tietojen mukaan ota ehtoollista, mutta kannattaa varoa kuitenkin harhaoppeja ja aina pitää pysyä Jumalan sanasta, koska sillä tavalla me sitten pysytään niin kuin oikeassa, ettei meitä voida harhauttaa. Näin. No, tässä on nyt tosiaan tällainen juttu ja
Suosittelen näitä raamattuja, ne on saatavissa PDF-nä biblecenter.se/arkisto. Monta kertaa olen jakanut sen linkin, se on monien videoiden alla, niin ehkä tämänkin video alle tulee. Niin sieltä sitten löytyy tämä Toivo Koljon suuri ilosanoma Uusi testamentti, joka on tosi arvokas. Sen saa sitten puhelimeenkin siihen My Bible-appiin. Ehkä nytkin mä voin tässä avata My Bible-appiin, mutta tämä video on aloitettu vaakavideona, jota mä halusin sieltä tämä kuva näkyy vähän paremmin. Niin en tiedä, miten käy nyt sitten se appi kolmen ikkunan kanssa ja se ei ehkä ole niin hyvä, että en tiedä miten käy sitten My Biblelle nyt, että mulla jossakin on, My Bible on täällä päälläkin kyllä, jos mä otan tuolta vaan, pitäisi olla täällä auki kumminkin, no tuossa on kyllä vähän muuta, mutta siinä se on, katsotaan osaako se nyt kääntyä, se ehkä tulee hyvä, kun on kolme ikkunaa auki ja tässä ei ole korkeutta nyt paljon, mutta katsotaan osaako se kääntyä. Ainakin toi näkyy, toi kuvakin. Tällainen kannattaisi laittaa Google Playstä. Siihen saa noin 10 Suomen raamattu. No se kääntyi tälleen kivasti, joo. Siinä on joku paikka, mitä aikaisemmin on katsottu, mutta niin. Todellakin siis tänne saa 10 Suomen raamattu. Ja mennään vaikka se paikka katsomaan sitten tästä tuota Johannes 4.23, mistä mä puhuin ihan tässä alussa, niin näistä suomen kielen raamattujen tarkkuusasioista. Johannes ja 4 ja 23. Eli täällä luetaan Toivo Koilosta, mutta tulee aika ja on jo, jolloin tosi palvojat palvovat isää hengessä ja totuudessa, sillä sellaisten isä tahtoo häntä palvoa. Jumala on henki, jotka häntä palvovat, niiden tulee palvoa hengessä ja totuudessa. No suomenkielisessä raamatussa on vähän semmoista puutetta, että yleensä puhutaan vain rukoilijoista, vaikka on todella kysymys palvojista. Mutta täällä heti, put the hour is coming and now is when the true worshipers will worship the Father in spirit and truth. Eli täällä on juuri näin, kun tämä on täällä Toivo Koilossa. Ja tämä on jo tarkka tämä New King James, eli englanninkielisen maailman niin kuin luotettava raamattu on siinä, joka perustuu alkukieleen tekstus receptus, tai receptus lausutaan. Ja sitten tämä Toivo Koilo on tehty siitä Toivo Koilo suuri ilosanomalle FITKSI. Ja myöskin Aapelin saarnassa Uusi testamentti on tehty siitä. No sitten jos tänne otetaan nyt joku vaikka 3.8 raamattu, niin nähdään, että se ei kuitenkaan, vaikka se on Suomen perusraamattuna, me käytämme sitä näin, mutta sitten se, että siinäkään ei ole vielä kaikkia korjauksia, niin mä otan tuosta nyt näin, niin täällä on, mutta tulee aika ja on jolloin totiset rukoilijat rukoilevat isää hengessä ja totuudessa, sillä sen kanssa rukoilta myös isä tahtoo. Jumala on henki, jotka häntä rukoilevat, niin tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Kyllä on kuitenkin ero rukoilemisella ja palvoisella. Rukoilemisessa yleensä tuomme esille niitä asioita, mitä me rukoilemme. Kaikista parasta on, jos me saadaan niin kuin profeetallisesti se asia Jumalalta, mitä me rukoilemme. Jumala tarvitsee meitä myöskin. Jumala ei antanut evankeliumin julistamista enkeleille, vaan Jumala antoi sen ihmisille. Ja tämä on tietysti arvokas homma, joka tämän kutsumuksen saa. Kiitos ja kunnia Jumalalle. Näitä ei voida myöskään itse ottaa, ei voi ottaa, jos ei taivaasta anneta, mutta online-rukousryhmässämme olemme halukkaita siunaamaan ihmisiä, joilla mahdollisesti on esimerkiksi joku sanajuustajan kutsumus, niin tervetuloa vaan online-rukoukseen. Se on lauantaisin kello 19 ja avataan jo 18.30, että siinä voi niin kuin vaihtaa vähän kuulumisia sitten, mitä ihmisiä tulee vähän aikaisemmin, jotka haluaa tulla siihen keskustelemaan vähän ja tutustumaan toisiinsa ja sitten myöskin silloin se tarkoitus, että kun joku tulee ensimmäistä kertaa Zoomiin online-rukoukseen, niin silloin hänellä menee vähän kauemman aikaa tulla sisään ekalla kertaa, niin silloin hän ehtisi ihan kokouksen alkuun, kun hän aloittaa jo tulemaan kello 18.30 Suomen aikaa. Mä aina sanon nämä ajat Suomen aikaa. Et sillä tavalla. Ja meillä on joitakin ruotsin suomalaisia myöskin mukana siellä, mutta niin kokouskieli on suomi. Joskus kyllä meillä saatetaan puhua pikkusen ruotsia, koska meillä on sitten yksi lähetyssaarnaajan vaimo, joka meillä on mukana, ja tämä lähetyssaarnaaja itsekin on mukana Montenegrosta, niin tämä hänen vaimonsa on ruotsinkielinen ihan täysin, ja mies on ruotsin suomalainen. Että sitten meillä saatetaan joskus vähän puhua ruotsiakin, meillä saa rukoilla ruotsiksi, mutta kokouskieli on kuitenkin suomi. Että sillä tavalla. No joo, niin nämä on todella tärkeitä nyt nämä raamatut sitten. Mä suosittelisin, että voisitteko rakkaat ystävät niin lukea joka vuosi eri Uuden testamentin näistä kolmesta parhaasta.
Eli kaikkien paras on tämä Toivo Koilo suuri ilosanoma. Sen saa tähän appiin, kuten FITKS on tuossa. Ja tähän appiin saa myöskin sitten otan all tuosta, niin tähän saa myöskin, suomen kielestä alkaa FI:llä. Tässä näkyy, niin mitä tähän saa. Eli suunnilleen kaikki paitsi Jumalan kansan pyhää raamattua ei saa tähän appiin. Se on sitten kustantajan oma asia se. Valitettavasti sitä ei saa. Se olisi hienoa, jos senkin saisi. No joo, mutta kuitenkin Toivo Koilo suuri ilosanoma on tässä. Ja sitten Aapeli Sarosolo uusi testamentti saadaan. Tai nyt tässä on Aapeli Sarosolo uusi testamentti myöskin alaviitteen. Ja myöskin Aapelin ja kirjassa olevat alaviitteet ovat hyviä. Mä oon itse lukenut kirjana kahteen kertaan tämän Aapeli Sarosolo uuden testamentin. Sen jälkeen, kun Jumala kutsui mut. Jumala nimenomaan voitteli. No kun Jumala kutsui 97 vuonna, silloin se alkaisi se raamatun lukeminen. Ja Jumala voiteli kyllä 2002 vuonna, mä sain sitten palveluvoitelun, mutta silloin 97 vuoden jälkeen, niin mä oon lukenut kahteen kertaan tuon ihan kirjana, mulla on hyllyssä se kirja. Ja sitten mä onnistuin ostamaan tämän Toivo Koilo suuri ilosanoma jostakin divarista. Kyllä monta iltaa etsin sitä nettidivareista silloin aikana muutama vuosi sitten. Mulle lankesi siitä semmoinen tarkastajan osa, mä vaan tarkastin sitä sitten. Mun yksi ystävä on tehnyt tämän Toivo Koilo suuri ilosanoman nettiin. Eli se on saatavissa PDF-nä ja sitten tähän My Bible-ohjelmaan ja myöskin Windowsille ohjelmaan The Unbun Bible eli Unbun Bible-ohjelmaan. Ja sen saa myöskin Linuxille ja Macille sen Unbun Bible. Jopa Windowsille saa semmoisen asennusohjelman, joka asentaa nämä kaikki 10 Suomen raamattua yhdellä ohjelmalla sinne Unbun Bibleen, koska se tulee aika tyhjänä se ohjelma, johtuen siitä, että tämä on moduulisysteemi. Mutta kuitenkin tässä My Biblessa saa ladattua suoraan tämän ohjelman kautta jo aika paljon, kuten suomen noin 10 raamattua ja ruotsin noin 10 raamattua ja sitten englanninkielisiä. Sitten on joitakin, miten voidaan saada tämän kautta, kuten New King James tai Amplified Classic tai sitten New International Version, mutta minulta voi saada niitä sitten yksityisesti, joka haluaa niitä. Ja tämä on semmoinen äskulite 3 päätteisiä tiedostoja nämä ovat, joka haluaa mennä tiedostotasolle, niin tiedoksi, että se on sama tiedosto, joka käy tähän My Bible ja siihen Windowsin Unbun Bible-ohjelmaan. Eli tämä on niin kuin avoin raamattosysteemi, tämä on siis sitomaton raamattuohjelma, että The Unbun Bible ja My Bible käyttää samaa moduulia. Eli no SQL-tieto kantaa ne raamatut ja yksi tiedosto on aina yksi raamatu tai uusi testamentti. Ja tämä on niin kuin arkistoituva systeemi ja sillä tavalla. Mulla on noin 50 ohjevideota My Bibleille, kuinka tehdään asioita. Ja noin 50 ohjevideota sitten on The Unbun Bibleille. Eli sillä tavalla tässä tuli vähän asiaa näistä raamattuohjelmista. Nämä on tärkeitä ja ne on huomattavasti tärkeämpiä kuin selitysraamattu tai kommentaariraamattu. Mulla kyllä tulee videoita varsinkin sitä selitysraamatusta, koska pyhänkin haluaa, että mä teen sitten niitä videoita. Selitysraamattu on sellainen, että siitä on tämä Luukkaan PDF on saatavissa ilmaiseksi. Ja jos selitysraamatun, joka on amerikkalaisen MacArthurin selityksiä, joka on hyvin suosittu kirjailija ja pastori myöskin siellä Amerikassa. Hän on niin kuin selvittänyt taustoja, hän kuuluu Raamattu puhuu seurakuntaa, niin kuin mikä vastaa Suomessa sitten Raamattu puhuu. Ja Jumala on kutsunut mut tekemään voimakkaasti niitä MacArthurin selityksiä, siis luen ne sitten siellä ja siinä tulee mun omaakin julistusta niistä videoista, mitä olette nähneet täällä, missä lukee MacArthur tai selitysraamattu otsikossa. Ja silleen, mutta sitten MacArthurissa olen valitettavasti huomannut, että hän ei arvostanut Jeesuksen paranemisihmeitä ollenkaan, että ne olisivat ihmeitä. Että mä sitten korjaan tämän, että nämä pyhänkin armolahjat ovat todella tärkeitä ja välttämättömiä meille nyt lopun ajassa. Että jospa Jumala haluaa, että minä sitten tuon tämän asian esille, koska tämä tulee Suomeen myyntiin tämä. Ja mä olen itse tilannut sen kirjan, se on 40 € tilattaessa ja kirja ei ole vielä ilmestynyt. Se ilmestyi kevään aikana, se piti ilmestyä niin kuin joulukuu 2023-maaliskuu 2024, mutta nyt se myöhästyy kuulemma sitä maaliskuusta, että toivottavasti kuitenkin kevään aikana tulee. Ja sitten se maksaa 60 €, niin kuin sitten kun se kirja tulee, eli 100 € tulee yhteensä, jos on ennakkotilaaja sille kirjalle. Mä oon sen tilannut. Ja kun se kirja tulee, niin sieltä tulee jakoon kaikille ilmainen vanha testamentti, uusi testamentti, PDF, jossa on tämä 1938 raamattu on pohjana. Ja sitten siinä on semmoista hyvää, että siinä näytetään, mikä on sitten New King James -raamatun korjaukset. Juuri tämä Textus Receptus, tämä tärkeä alkukielimistö, New King James ja KJV on tehty. Eli se raamattu, mistä ei puutu mitään.
niin ne näytetään sitten siinä, että siinä on semmoista hyvää myöskin. Pääsee vähän kiinni suomen kielellä niihin New King Jamesin korjauksiin. Et sillä tavalla. Ja sitten Suomessa on myöskin kommentaariraamattu, joka ei saa millään tavalla nettiversiona, vaan se on tosi paksu kirja. Mä oon sen ostanut, sen nimi on Sana elämään, kommentaariraamattu. Ja saisinko suurennettua tätä mun kuvausikkunaa tässä. Katsotaan vähän. Ei se oikein onnistu vissiin. No, ei lähde nyt suurenemaan. Olen lähtenyt suurenemaan se vähän. Eli kommentaariraamattu on tämmöinen iso pahvinen paketti. Tässä on raamattu kansalle on pohjana vanha testamentti ja uusi testamentti. Sana elämään, kommentaariraamattu. Aika raskas kirja ja tämmöisessä pahvilaatikossa. Ja sillä on valtavan hyvä tämä toimitusasutamon kestävä, tietysti kun se on pahvilaatikossa. Ja tässä on tosiaan kommentteja sitten paljon suomeksi. Nämä on hyviä semmoiselle molemmatkin kommentaariraamattu ja selitysraamattu, joka on ehkä hiljan tullut uskoon. Mutta mä oon sitten lukenut ehkä noin 31-32 kertaa Uuden testamentin. Ja sen jälkeen kun Jumala kutsui mut 97 vuonna. Ja niin mulle ne eivät ole niin kovin järisyttäviä, koska eivät ole uskaltaneet kommentoida esimerkiksi Jeesuksen tulemista, jonka minä osaan Jumalan armosta opettaa, kuinka se menee. Eli nämä elimistyskirja-asiat. Eli ne eivät ole sitä kuitenkaan rohjenneet kommentoida. Tämänkin jonkun amerikkalaisen saman julkaisufirman vissiin oli kuin tuo MacArthurikin. Niin kuin alun perin englanninkielinen ja sitten se on suomennettu ja vähän sovitettu sitten Suomeen tätä. Mutta tämä on kuitenkin aika kallis, hinta on 250 euroa ja mä ostin sen silloin, kun se oli isänpäivätarjous 200 euroa. Ja mun kohdallani oli kyllä näin, että mä omasta uteliaisuudestani sen ostin, koska mun täytyy saada nähdä, minkälainen on kommentaariraamattu. Mutta se ei ollut pyhä hengen päätös. Mun elämä menee kiitos Jumalalle sillä tavalla, että mä saan jokaiseen asiaan Jumalta suoraan sen, teenkö niin tai näin. Ja tämän mä oon tehnyt vaan omasta tahdostani ostanut. Mutta selitysraamattu, joka tulee maksamaan vaan sen 100 euroa, tai sitä saa sen ilmaisen PDF, niin se on semmoinen, että pyhänkin haluaa, että mä teen niitä videoita. Eli tämä on niin kuin minulle sanajulistajan elämään annettu ja virkkaan toimien annettu tällainen pyhängen lahja, että kun mä puhun vaan asioista, niin mä saan jatkuvasti tietää, että meekö mä sitä oikeaa keskitietä vai meekö mä ojaan ja korjaanko mä sitten mun puhetta. Eli pyhänkin vaikuttaa henkiinottamisen lahjan kautta jatkuvasti. Eli tämä on mulle todella arvokkaasta ja mä muuten osaisin. Kiitos ja kunnia Jumalalle. No joo, tässä nyt vähän näistä raamatuista sitten. Eli suosittelen, että voisitteko lukea joka vuosi niin eri Uuden testamentin kuin mitä olette tähän asti lukeneet. Jättäisitte 1992 raamatun kokonaansa pois. Nettisivuillani Jeesus on Herra tai biblecenter.se kautta Jeesus on Herra on Israelin Karlosyvän tyttären Mirja Ronning lausunto. Mirja oli kääntämässä 1992 raamattua. Hän on alkukielen asiantuntija siellä Israelissa Jerusalemissa. Hän kouluttaa raamatun kääntämistä siellä. Ja Mirja joutui jäämään pois siitä 1992 raamatun kääntäjien ryhmästä, koska hän näki, että nämä ei ole rehellisiä nämä muut kääntäjät. Eli siis hän joutuu eroamaan, koska hänen haluaa nimeänsä semmoiseen, missä raamattua on väärennetty. Ymmärrättekö? 1992 raamattu on väärennetty. Kyllä sillä voi uskoon tulla Jeesukseen, mutta jättäkää se kokonansa pois. Ja opettakaa myöskin oikein eteenpäin tästä asiasta. Lukekaa Aapelin saarnassa uusi testamentti. Täällä se on tässä apissakin luettavissa, jos jaksat lukea näytöltä. Tai sen saa PDF-nä. Jos oikein kova jano on, niin ei se ole mahdotonta. Mä oon itse printannut. Tässä on mulla evankeliumit tästä Toivo Koilo suuri ilosanomasta. Mä oon itse printannut ja pannut tämmöiseen kierrevihkoon. Senttiä paksu 2,5, sieltä valta 2 A4 sivua on aina yhdessä, niin mä oon tämän tehnyt itse. Siis tämäkin on jopa mahdollista, että mulla itse asiassa on meneillään semmoinen toivokoilun suuri ilosanoma PDF-projekti, josta sitten lähimmät ystävät voivat teettää kirjan sitten kun se on valmis, niin voi teettää oman kirjan, mutta sitä kirjaa ei vaan saa myydä, niin se ei tule millään tavalla julkiseen jakeluun sitten, mutta itsellänsä saa teettää. Mutta näin se on niin kuin saatavissa jo valmiiksi tällaisessa tietokoneen muodossa, jonka mun ystäväni on tehnyt ja se on tosi tärkeää. Mä en ole siis tehnyt itse kaikkea, mitä mun on People Centerissä, että mä oon tehnyt joitakin niistä. Alun perin Jumala kutsui mua tekemään ensimmäisenä Aapelin saarnassa Uuden testamentin PDF ja mä tein sen sitten. Ja nykyään se on korvattu varmaan jotain toisen tekijän, kun hän on tehnyt paljon niitä sitten ja tarkistettu ainakin, mutta näin niin kuitenkin
Aapeli Saarisalossa hän ei mainitse mitään copyrightia, siinä hän on aika viisas ollut. No joo, mutta nämä on saatavissa tällä tavalla, että käyttäkää hyödeksi. Aapeli Saarisalon uusi testamentti on saatavissa ja myöskin alaviitteineen. Ja sitten tämä Toivo Koljon suuri ilosanoma. Siis tässä on kaksi parasta. Toivo Koljon suuri ilosanoma ja rinnalle voidaan laittaa Biblia 1776, vaikka onkin se vanha kieliasu. Myöskin jos saat käsisi lestarilaisten Biblian, niin siinä on arviolta voi olla vähän niin kuin lähempänä nyky-Suomea, ei Ruotsia vaan Suomia. Ei siis 80-luvun Suomea, joitakin saattoi olla. Mä en tiedä siitä, mutta ei se ole niin vanha kuin 1776 on, jossa joutuu vähän pohtimaan, mitä se tarkoittaa. No mun vaimo sanoi kyllä, että kun lukee sitä vanhaa Bibliaa, niin sit on hyötyäkin, kun joutuu pohtimaan, että mitähän tämä tarkoittaa, kun on vähän erikoisempia sanoja, joista kyllä sitten voidaan tämän suomen kielen. Joku mainos tuli, jolla ei ole mitään merkitystä. No joo, niin ottakaa tämä rakkaat ystävät, niin nämä parhaimmat raamatut, vaikka niitä on vaikea saada kirjoina. Voitte tietenkin kokeilla hakea nettidivareista, jos joku on vienyt sinne Toivo Koljon suuri ilosanoma, tai Aapeli Saarisalon uuden testamentin, tai Jumalan kansan pyhä raamattu Uuras Saarnivaara. Ja 1992 on julkaistu ekana, ja se kirja, joka mulla oli siitä VTUT-kirjaan, se on 1993 vuonna julkaistu. Jumalan kansan raamattu on myöskin pelkkänä uutena testamenttina, onkohan minulla sen tässä. Minulla tässä pelkkänä uutena testamenttina herätysseura.fi on kääntänyt tosiaan, painanut sitä. Ja miten näkyykö tämä, mutta mä luen tämän sitten, miten myös voidaan sanoa tämä. Eli Jumalan kansan raamattu on uusi testamentti selityksin 12 yleisin kirkolliskokouksen vuonna 1938 käyttöönottama suomennos, käännös ja kieli korjattuna. Siis 1938 ja 33 raamattu käyttöönottama suomennos, käännös ja kieli korjattuna. Tämä on nyt vain uusi testamentti, mutta tämä on aivan sanasta sanaan ja alaviitteestä alaviitteen prikulleen Jumalan kansan pyhä raamattu, vaikka sitä ei tässä sanota, no vaan nyt näin sen ilmoittanteen tuossa, mitä se myöskin on. Jumalan kansan raamattu on hyvin tunnettu näistä alaviitteistä, jotka on hyvin opettavaisia, ne ovat olleet minulle hyviä. Mutta se on hyvä tietää, että Jumalan kansan pyhä raamatun alaviitteet eivät ole onnistuneet ilmestyskirjassa eikä Danielin kirjassa. Niissä hän on sitten alkanut opettaa punaisesta petovallasta ja sillä tavalla, että ne on mennyt pipariksi ne niin kuin ennustukset sitten niissä. Mutta Jumalan sana on kirkas. Vaikka nyt semmoinenkin kohta, kun meidän KR 1938 perusraamattumme sanoo, että Jumala ei kadu armolahjojaan eikä kutsumistaan. Niin Jumalan kansan raamattu sanoo niin selkeästi, että Jumala ei peruuta armolahjojaan eikä kutsumistaan. Ei jää enää epäselväksi, kuinka asia on aukeaa Jumalan sana paljon paremmin, jos saat käsisi tämän Jumalan kansan pyhän raamatun. Okei. Ja eli suosittelen, että lukekaa joka vuosi joku näistä kolmesta parhaasta, joita ovat Jumalan kansan pyhä raamattu, sitten seuraavaan vaikka Aapeli Saarisalon uusi testamentti ja sitten Toivo Koljon suuri ilosanoma, taikka vapaassa järjestyksessä. Nämä kaikki täydentävät sitten vielä toinen toisiaan. Siinä tulee paljon ahaa elämyksiä. Vaikka tämmöinenkin asia, meidän vanha raamattu sanoo ja semmoinen vanha mainoslause pylväässä sanoo, taikka traktaattilause, että Jeesus tulee pian. Jeesus tulee pian. No, mä oon tullut uskoon vuonna 1976, eikä Jeesus ole pian tullut. Silloin luki pylväässä, että Jeesus tulee pian. Mutta Aapeli Saarisalo korjaa tämän, Jeesus tulee äkisti. Eli tarkoittaa, sitten kun se tapahtuma tulee nyt näissä lopunajan vuosissa täällä, viimeisissä vuosissa, niin Jeesuksen tulemista, niin se tuleekin äkisti. Eli mun ystävä on tutkinut tarkemmin vielä alkukieltä, niin hän sanoi, että atomnos on se alkusana, eli atomin halkeamisajassa, maailman lyhyimmässä aikayksikössä Jeesus tulee. Silloin kaikki on niin kuin alle silmän räpäyksen, niin täältä poissa me, jotka uskomme Jeesukseen, me lennämme vaan taivaaseen. Ja tämän takia meidän pitää kaikki olla valmiina, että me olisi helma synnissä silloin, että Jeesus antaa meidän menneet synnyt anteeksi, meidän nykyiset synnyt anteeksi, meidän tulevat synnyt anteeksi, mutta kuitenkin sitten on niin, että ei me saada jatkuvasti syntiä tehdä. Hebrealaiskirja varoittaa sitten siitä. Mutta näin, niin pelastus on myöskin varmaa sitten, kun on tullut uskoon Jeesukseen ja haluaa käydä tätä tietä ja pesee itsensä Jumalan sanalla, niin pelastus on aivan varmaa. Se on näin, että
Esimerkkinä, että jos vaikka joku ihminen sitten jos joutuu sairaalaan ennen kuolemaa ja jos joku on sairas ja sitten kuolee, niin jos hän kuolinvuoteellansa kiroaisi ja purisi sairaanhoitajaa, niin kuitenkin hän pelastuu, koska Jeesus on tässä se takuumies eikä se ihminen. Kiitos Jeesus, pelastus on varma, kun me itse pidämme kiinni, että me emme kiellä Jeesusta. Se on tärkeää, että me emme kiellä Jeesusta, me ei saada kieltää meidän pelastusta. Pietari pääsi takaisin, kun hän 3 kertaa kielsi. Ja tässä toivokoulussa oli muuten sanottu yksi aika hyvin, mä kelaan vähän tässä, mä ainakin luen sen, mä otan muutaman sivun taaksepäin. Yksi asia on sanottu pyhängen pilkasta. Toivo Koilo myöskin opettaa, tämä käännös on paljon paremmin käännetty ne jakeet se kohta, kun jotkut Jeesuksen vastustajat saivat Belzebuliksi, että Jeesus tekee ihmeitä Belzebulin voimalla, eli paholaisen voimalla. Siinä he tekivät pyhän hengen pilkan. Eli pyhän hengen pilkka on Jumalan, tai siis Jeesuksen pyhän hengen ihmetekojen laittaminen saatanan ansioiksi, ikään kuin saatana olisi siihen tehnyt. Tämä on pyhän hengen pilkka. No se on hyvin, pitää varmaan tehdä oma video tästä. Mulla onkin aikaisempia videoita, missä mä oon puhunut pyhän hengen pilkasta. Mä otan sen yhden kohdan, jos mä löydän sen tästä Toivo Koilon tästä kirjasesta, taikka tästä niin kuin näistä lopusta. Mitenköhän se nyt oli? Mä oon koossa menossa ja voi ottaa mä niin äkkiä. Katonpa ihan sitten P-kirjaimesta, olisiko pyhä henki kohdassa ollut. Se voi olla, että se jää tästä nyt sanomatta, mutta niin kuin ihan sanatarkasti lukematta. Mutta se oli sillä tavalla, tässä oli niin sanottu, että jos mä saan sen tarkasti mieleen, että jos ihminen vastustaa niin kuin pyhän hengen ihmetekoja niin kuin suoraan päin naamaa tavallaan, niin se on myöskin pyhän hengen pilkka. Jos oikein niin kuin jääräpäisesti vastustaa sitä, se on pyhän hengen pilkka. Että vaikka sitä, jos joku toimii armolahjoissa voimakkaasti ja vaikka sinä ihmisiä paranee, ja jos joku sitä vastustaa, sitten tulee siihen rähjäämään, niin sellainen. Mä katson, onko tästä. Tämä pitäisi lukea varmaan kokonaansa nyt läpi, niin kuin mä luenkin, mutta mä yhtäkkiä löydän sitä paikkaa. Mutta täällä tämmöinen sanasto on tosiaan, tätä ei ole PDF-sä, mutta muuten tämä Toivo Koilon suuri ilosanoma nyt jäi muuten sivuja pois. Mulla on tämä mennyt jo irtopainokseksi. Syy oli se, että mä hyväksyin, että se Suomesta postitettiin kirjeessä. Niin postittivat sen avonaisena ja tämä meni sitten silloin rikki, mutta mulla on kaikki sivut tallella. Ja se on kuitenkin mun kaikkein tarkin raamattuni sitten suomeksi. No joo. Eli suosittelen, että on todella tärkeää, että mitä raamattua te luette, että te lue semmoista eksytysraamattua kuin 1992. Ja tietenkin mä ihmettelen sitä, se on sitten Jumalan asia tuo, mitä ne Jumalan sanat opettajat. Paavali itse asiassa sanoi, että ne, jotka opettavat Jumalan sanaa, me saamme siitä kovemman tuomion. Ja se tuomio saadaan siitä, jos niin kuin tahallansa tehdään väärin. Että mä annan sen sitten Jumalan tuomittavaksi tämän asian, miten sitten on ne, jotka pitävät niin kuin vain 1992 raamattua esillä, kun sitten ei olisi pakko ollenkaan. Että käyttää se edes 1938, sitä vaan puuttuu jonkin verran sitä 38 käännöksestä, koska silloin on vallannut tekstikriittinen ajattelu, on ruvettu vähän raksimaan raamattua, ja on tullut semmoinen tekstikriittinen alkukieli, joka on tämä Nestle Aland, niin se on niin kuin uudempi keksintö. Toivo Koilo puhuu siitä, tässä PDF:ssä on se sama alkusana, alkulause kuin muutama sivu tässä kirjassa, niin Toivo Koilo puhuu siitä just, että miksi hän on kääntänyt tästä vanhasta tekstus receptus alkukielestä, jota muut eivät ole edes pitäneet kääntämisen arvoisena. Ja pyhänkin sinua tämän voimakkaasti, kun mä sanon nämä sanat. Olkaa siunattuja, tervetuloa online-rukoukseen, tilatkaa tämä kanava, laittakaa tilaukseen siitä, olkaa siunattuja, jos tykkäätte näistä videoista.